Tervehdys arvoisat katsojat, tässä on kesän tomaattisato. Eli monen kuukauden aikana kastelu jopa pari kertaa väliin päivässä tämmöisiä minitomaatteja. Ja tässä on koko kesän sato. No kaksi mä oon siitä syönyt, maistanut makua ja otetaan tosta nyt yksi vielä. Eli voi sanoa kyllä, että helpompi on ostaa kaupasta kuin yrittää itse kasvatella. Tai mä tiedän, yrittää, on näitä kasvateltu, mutta joo, siellä olisi uutta siementä, mutta tuskinpa tätä enää ensi kesänä vaivaa nähdään, mutta maistetaan tässä nyt kuitenkin. On kyllä makea ja hyvä tämä maku, sitä ei voi kyllä kiistää. Et maku on erittäin hyvä, mutta tämä määrä kyllä on aika vaatimaton.